Alustavasti mä oon kuullut, että voi ehdottaa ideoita, jonka jälkeen, jos tulee tarpeeksi kannatusta, niin siitä voidaan aloittaa jalostamaan sitä lakialoitteeksi, jonka jälkeen pitäisi kerätä 50 allekirjoitusta. 50 000 allekirjoitusta. Eduskunnan on otettava lakialoite käsittelyyn, jos se kerää yli 50 000 äänioikeutetun Suomen kansalaisen kannatusilmoituksen 6 kuukauden aikana. Varmista, että olet kirjautunut sisään. Jos et ole vielä luonut tunnuksia, voit rekisteröityä palveluun joko antamalla nimesi ja sähköpostiosoitteesi tai kirjautumalla Facebook-tunnuksellasi. Siirry sen lakialoitteen sivulle, jota haluat kannattaa, ja valitse sivun oikeasta reunasta jätä kannatusilmoitus. Lue ohjeet ja hyväksy ehdot. Valitse palvelu. Tunnistaudu. Tarkista tietosi, täydennä täydellinen nimesi, eli etunimet ja sukunimi, sekä väestörekisterikeskukseen tallennettu kotikuntasi. Lisäksi sinun on annettava vakuutus siitä, että olet äänioikeutettu Suomen kansalainen. Ja olet jättämässä kannatusilmoituksen kyseiseen aloitteeseen vain kerran. Tunnistautumisesi on voimassa vielä 20 minuuttia. Voit jättää muita kannatusilmoituksia nopeasti ja kätevästi. Osa pankeista veloittaa tunnistautumisesta. Jos sinun pankkisi on yksi niistä, voit käydä puhelinoperaattorisi liikkeessä aktivoimassa mobiilivarmenteen. Mukaan tarvitset henkilöllisyystodistuksen. Ongelmatilanteissa nopeimman avun löydät avoimen ministeriön nettisivuilta yleisimmin kysyttyjen kysymysten listasta. Ellei lista ratkaise ongelmaasi, lähetä sähköpostia osoitteeseen palaute@avoinministeriö.fi. Vastaamme mahdollisimman nopeasti. Kampanjoi! Avoin ministeriö toivottaa kaikki vapaaehtoiset tervetulleeksi.